No niin, Mikael Grönlund, tiukka taisto takana, tai oliko se nyt niin tiukka loppupeleissä, voititte 10-6? No eihän peli tiukka ollut, että se repesi tuossa toisessa erässä ja sen jälkeen oikeasti pelattiin vaan siitä, että minkälaiset on loppulukemat. Pikkasen päästettiin kaveri vielä mukaan peliin muutamalla hölmöilyllä siinä, että voin ottaa vähän omaankin piikkiin, että annoin väärässä paikkaa kolmoskentällä, missä on 9-4 kavereita pääsääntöisesti, niin annoin peliaikaa ja heti räpsähti omissa, siinä pääsi kaveri sitten pari laittaa, mutta ihan ok. Ja ylivoima meillä on siinä kuosissa, ettei meitä vastaan sovi jäähyjä hirveästi ottaa. Mites teillä on nyt 2 peliä alla ja 2 voittoa, kausi on lähtenyt oikein mukavasti käyntiin? Kausi on lähtenyt ihan just suunnitellusti, eli me pidetään niinku Salbaa ja Rangersia, mistä voitot on otettu, niin meidän päävastustajina, mutta sitten taas toisaalta mä oon nyt nähnyt näiden muidenkin pelejä, niin eipä nämä kovin kummosia ole niin tasoltaan, että esimerkiksi Olssia hehkutetaan kovasti, mutta siellä palollinen taito on aivan olematonta, että siellä on hirvittävä määrä jalkaa ja juoksua ja näin poispäin. Kanssa niin ihan raakille niistä vuosista, kun itsekin liigassa valmensin, että ihan ok lähtenyt jo. Mennään vielä tämän päivän pelin tuohon, niin te tiesitte varmaan, kerrotkin, että olette ollut joskus Kauppiksella, tiesitte, että tämä on liukos parketti, niin miten te olette varautunut siihen, oliko jotain? No meillä oli Amerikan juomaa Coca-Colaa, mikä on hirvittävän hyvä, että sillä kun kastelee tarpeeksi paljon kengänpohjia, niin sieltä saa mukavaa tämmöistä estoa tuohon liukkauteen. Ja sitten se, että jatkuvasti pitää putsata kengänpohjaa, jos ei halua Coca-Colaa käyttää. Mä oon aikanaan B-poikien SM-sarjaa ollut pelaamassa täällä muutaman vuosi takaperin, niin oli tuttu, että valmensin silloin SSV:ssä, niin tuttu paikka. Teidän ykköskenttä oli tänään erittäin tehokas ketä sä nostaisit pelaajina, onnistuiko teiltä? No kyllähän meillä on niin koko ykköskenttä, mutta eihän sillä oikeastaan voi mitään, että meillä on todella paljon kokemusta siinä, että Granlundin Tuumas useita kymmeniä pelejä liigassa, Jani Mäntyniemi vuodesta toiseen 5-60 pistettä ja kaverit löytää toisensa, niin sanotaan näin, että Salba ehkä vähän tänään jännitti itteensä ulos pelistä, koska näillä kavereilla ei ole kiire, että jos sä karvaat tällä tavalla ja vähän höntyilet ittees, niin kyllä ne pelaa niihin pieniin tiloihin ja sitten kyllä soi omissa. Ei mitään, onnittelut voitosta ja tsemppi loppukautta. Kiitoksia.